moi kaikki. Markkinointi päätti heittää minut YIT:llä nyt syvään päähän ja päätettiin tehdä vähän videoa tästä Tulteristista. Takana näkyy Tulteristin toimistotalo, joka nousee tänne Tapiolaan ja valmistuu keväällä 2023. Meillä on siellä vielä muutama tila vapaana ja niitä mä ajattelin nyt tänään käydä teille esittelemässä. Nyt me ollaan ensimmäisen kerroksen ravintolassa. Meillä on sitä 324 noin hirmu hienoa ravintolatilaa tarjolla. Näillä näkymillä tuo takana on tuommoiset Tapiolan maamerkit, niin kutsutaan taskumateiksi tai minä käytän niistä nimitystä kissankorvatalo. Näistä maisemista saisi ihan huippupaikan ravintolalle. Tässä olisi mahdollisuus niin aamiaiseen, lounaaseen, keitraukseen ja iltaravintolat. Päällä on toimisto, niin kyllä täällä voisi vaikka live-musiikkia soittaa. Tässä kolmannessa kerroksessa on tällainen erikoisuus, että tähän tulee kattoterassia. Ja tuolla oikealla puolella sieltä tulee Uudenmaan vartta, ilman hyötypuutarhan. Ja kun vasemmalla, niin sinne tulee se etelään osoittava terassikärki, joka yhdistyy tämän kolmannen kerroksen toiseen puolikkaaseen. Ja siellä tulisi vapaalta toimistotilaa, sinne vajaa 404. Nyt me ollaan neljännessä kerroksessa. Ja tämän neljännestä kerroksesta on ihan hienot näkymät tuonne Ainoan kauppakeskuksen suuntaan. Ja tästä itse asiassa huomaa kyllä, kuinka lähellä ollaan sekä Ainoa että metroa. Ihan hujaus, niin oot metrossa tai Ainoan palveluiden äärellä. Siellä on ravintoloita, kahviloita, kauppoja. Ja hei, tässä on 704 vähän päälle mukavaa toimistotilaa. Tämä Tulteristin pohjoisseinällä on taas mahtavan hienoja dinotukia. Ja näähän jää näkyviin. Tässä on sellainen arkkitehtoinen piirre, joka mun mielestä rakennusinsinöörinä on lähellä sydäntä. Vitosessa on 544 tilaa. Tänne saisi huippu hienot toimistotilat ja ollaan vähän niin kuin Tapiolan kattojen päällä, vaikkei tämä viides kerros nyt niin kauhean korkea lonkka. Mutta maisemat on upeat ja ne samaiset kissankorvatalot näkyy myös täältä.